No niin, siinä se on nyt. Maaluta tai mitä lie suojausta vaille. Vietiin nuo kulumat sittenkin tuonne. Näkyyhän sille, että lavassa on pikku reikä. Eipä hän jää veet seisomaan. Kulumat vietiin tuonne tuota ja... Se on ympäri hitsattu. Läpi pultit runkoon tuosta. Ja pelti hitsattu palakkiin pätkillä. Ja lavaa ympäri se paitsi tässä ei ruvettu hienostelemaan. Ei ruvettu hakkaamaan sitä tuonne tekemään hahloja ja lyömään sitä tuonne pohjaan. Olisi se osaltaan tietysti jäykistynyt, mutta kun ei tullut hiottua noita pohjia ja pääsin sieltä vessa ainakin pois. Mitähän vielä? Niin joo, 3 millinen oli alkuperäinen idea. Tää 3 millin pellistä, mutta kun eihän sitä ollu. Tähän hättään tarjolla. Ei ollu, 4 millistä oli ja tuolla saatavilla. Ja sitten itellä oli 1,5 millistä, niin... Niin 2 millistä nyt sitten löytyi. Se on ihan riittävän jäykkä. Ihan riittävän jäykkä, eli ei näkyisi.
Niin kun ne oli märännyt nää takaa kiinnikkeen palakit täältä, niin täältä kun nosti takakulmalta, niin se tämä lavan laita vaan tässä hytky. Mutta nythän tuo tuntuisi olevan. Olevan kovaa siltä kohtaa. Joo, sitten vortin pajoitus vielä jatkuu. Kuskin jalakatilasta näkyy tie. Se vielä pitää parsia.